kulmaukseen. Suojaa kiekkoa, Koskinen siellä myös puolustuksen apuna. Pääseekö Lukko omalta aloilta pois? Ei pääse, vaan kiekko tulee Näppilällä. Näppilä lähtee taiteilemaan. Näppilä edelleen kiekossa. Koistinen odottaa viivalla syöttöstä ja tulee Näppilä maalin takana. Ja mielenkiintoisesti pelataan, loistava paikka. Ja Ilves menee johtoon. Ja sen järkkäävät puolustaja Näppilä sekä Ville Koistinen. Näppilä menee puolustajana maalin taakse ja ketäpä nousee siihen maalin kulmalle. Pakkipari Ville Koistinen, hän iskee kuudenneen osumansa tällä kaudella, se on 13 tehopiste Ville Koistiselle ja lukemat 0-1. Olipahan nätti maali, katsokaa, Näppilä ei paljon päätä kylmä, hän on siellä maalin takana ylipäänä miehenä ja pakkina ja sitten pakkipari Koistinen on aivan vapaana maalin kulmalla ja Vehanen ei pysty tätä laukkausta peittämään ja näin lukemat 0-1 ja muutamalla Ilves-fanilla on pääty katsovassa hauskaa. Vehanen ei pääse Tomista pois ja Koskenkorva menee kulmaukseen. Nyt on Lukko saanut sitten taas vähän otetta. Pääsikö Ilves pois aloittaa? Nyt on avautumassa 2-1. Kangasniemellä kiekko, mitä tekee? Kangasniemi ampuu ja ampuu etu yläpeltiin kiekon. Onpahan terävä laukaus Antti Kangasniemeltä. Se on kauden 8. osuma ja Ilves siirtyy 0-2 johtoon. Juuri kun sanoin, että Lukko sai taas pelistä vähän kiinni, niin 17 tehopiste Kangasniemelle ja lukemat 0-2. 7-18 jää toista erää jäljelle. 2-1 ja Kangasniemi ei lähde hakemaan syöttöä, vaan ampuu vastustamattoman laukauksen etu yläkulmaan. Ja tästä näette, siinä on tolppakin vähän edessä, mutta tässä paremmasta kuvakulmasta todella terävä laukaus yläkulmaan. Ja tätä kelpaa katsella kyllä useamman kerrankin. Todella hieno maali. Pakki peittää siinä syöttöä, Kangasniemi ei. Kantola Azevedo. Siinä miehet aloitukseen. Sointu Viinanen, hyökkäät Koistinen, Näppilä viivassa. Ilves voittaa aloituksen, Sointu ottaa kiekon, pelaa viivaan. Sieltä laukaus tulee ja sehän on Ville Koistinen. Ja kauan 6 sekuntia ylivoimaa menee, kun Ville Koistinen illan toisella osumallaan vie Ilveksen jo 0-3 johtoon. Ja täällä lähtevät ihmiset jo hallista pois. Tämä on todella karua kertomaa. Edelliset kotipelit ovat olleet Lukolle murheellisia, sellaiseksi on tämäkin muodostumassa. Sarjajumbo Ilves johtaa toisessa erässä jo 0-3. Koistinen ampuu viivasta. Mitään ei ole Lukon kannalta, vaikka tästä ottelusta pisteitä ei tulisi ratkaistu voittamalla pelinsä. Se kyllä vielä menee sitten sääli playoffiin ainakin, mutta kyllähän tämä kova takaisku heille on. Kauvosaari ampuu viivasta ja nyt tulee se maali sitten ohjausmaalin edestä ja näin. Se on Straka, joka ohjaa ja Straka tekee osuman. Josef Straka, tšekki hyökkää ja kaudenneen 4. osuma. Hän ohjaa viivasta laukauksen ja näin. Lukko kaventaa 3-1, 8:50 pelikelloon jää aikaa jäljelle. Straka ohjaa viivasta laukauksen maaliin. Tyynen sinne painaa Korhonen perään, Vihanen pelaa ränniä pitkin ja Lukko lähtee vauhtiin ja sieltä tullaan 2-2 vastaan. Jälleen kerran loistava syöttö ja 2-3 nopeaan aikaan Janne Keränen maalin tekijänä, ei mene kauaa ja tästähän tulee melkoinen trilleri. Hyvä syöttö maalille ja Keränen tekee 12 osumansa, hienoa hienoa, tästä saadaan todella jännä peli vielä. 12 osuma, 23. tehopiste Janne Keräsellä. Lukko riistää kiekon ja kääntää nopeasti vastahyökkäyksen, johon Keränen päättää tyylikkäästi. Ahtola haastaa hyvin puolustajaa. Hyvä rystykääntö takatolpalle ja sieltä 2-3 Lukko Slovakki jätiltä sieltä viivasta, mutta päätypleksit vain paukkuvat. Azevedo. Azevedo nätti kääntö maalin eteen ja Ahtola pääsee laukomaan. Olipaan upea syöttö pienestä kulmasta. Ahtola ei saa kiekkoa. Sitten lähdetään yrittämään. Meneekö kiekko maaliin? Kyllä menee. Ilves menee 4-2. Johtoon ja tulee ratkaisemaan tämä peli kyllä siinä. Kai Kontola on maalintekijänä ja näin tyhjään pömpeli. Siinä oli loistavia paikkoja ensiksi Lukolla, mutta Kontola tekee kauden 9. osumansa 20. tehopisteensä ja se on kyllä siinä 2-0-5 ja 2 maalin johdossa jälleen.